koda miss mail. Laita mulle kodi sitten kun sä jäävät liikkeelle. Miksei? Ota peli distance. Tänään pakko käydä kivarissa vähän viihteellä. Moro, se on Ara täällä. Mä toisin justi, että mä oon ollut koko kesän menossa ja koko ajan ollut kauhean meininki päällä, mutta mä en oo kuvannut vielä yhtään vlogia. Mä oon kuvannut pelkästään näitä haastevideoita, kisavideoita. Nyt mä päätin, että mä kuvaan teille tällaista aitoa, rehellistä, iPhoneilla kuvattua vlogia. Silleen tiedät sä, että täällä on vähän sotkusta ja tälleen, mutta ei anneta se haitata. Kun mä aloin tekemään YouTubea. What? Tää on Apple Watch on välillä ihan matkoin. Mut niin, kun mä aloin tekemään YouTubea niinku alun perin, niin mä tykkäsin tehdä kaikista eniten vlogeja, ja mä tykkään vieläkin varmaan tehdä niitä kaikista eniten. Nyt oikeesti. Tää Apple Watch on matkoin. Eli nyt tulee tällaista aitoa vlogia, koska kesä on vielä jäljellä, kaikkea kivaa meininkiä on vielä luvassa. Ja Saku itse asiassa just soitti äsken, että lähdetään Lyonille. Mä ajattelin, että mun pitäisi editoida video koko päivä, mutta ei tosta voi kieltäytyä. Eli kavat messiin ja lähdetään katsoa mikä meininki. Tykkää tästä videosta ja tilaa kanava, jos tykkää tällaista aidoista vlogeista tai ylipäätään vlogeista. Ai jää. Mä päästän sut ton taakse. Joo, se sopii hyvin. V-logi. Ai sä kuvat, kuvaatko sä? Moi. Sillä ei useamman päivä. Ai. Otat se blogit. Ai jäi. Mä just sanoin Sakulle, että viikonloppun blogit on. Jäi ja tulee. Me ei tulla. Täältä kumpikaan tuu? Ei liiva. Ei varmaan. Nykyään. Saa jotenkin tätä tää on nykyään. Ja tätä on myös nykyään, että lippuja kyllä kysellään meikään. Ihan kun mä olisin joku. Tiedätkö sä äijä, kun voi antaa niitä. Katsotaan. Voihan tässä vaan. Joo. Se sopii. Jahas. Tää on nostalginen paikka, koska mä hyppäsin täällä varmaan joskus alle 10-vuotiaana. Ja silloin mä ajattelin, että tää on kuin 10 metriä. Nyt kun kattoo, niin tää on ehkä femma. Hieno paikka. Sieltä depth checkki. Ois hyvä. Hyvä. Muistakaa aina. Depth checkki. Tärkeä. Tää on vähän jopa kuumattava. Ootsä tehnyt ikin tätä? Näyttää siltä, että kamerat on valmiina, niin pitäisikö munkin olla? Me ollaan ihme perhe. Rakennetaan torino, me ollaan ihme perhe. Silti järveltä ratino, me ollaan ihme perhe. Valmistellaan kopino, et haluttu perapino. Vastas ku superapino. Ei oo todellista ihmiset, nyt tuli kyllä iso fanboy momentti. Yhtäkkiä vaan Raimo Raipe Helminen käveli tästä ohi. Kato, et ei voi olla. Sit mä taisin, et se on. Tässä olisi niinku pitänyt mennä vaan rehellisesti ottaa kuva, mutta mä oon ihmiset vieläkin aivan shokissa tosta äskeisestä. Ei tonne ja otas niinku ottais, sit sä avaat ja otat sieltä. Aivan. Seuraava spotti, kattokaa mikä täällä löytyy. Oi. On merkattu. Just laitettu siis, älkää luulko, että se on mukaan ollut sinne valmiina. Se on. Aika hullun näköistä meininkiä. No niin, vähän liiani meininki. Pojat ei meinaa uskaltaa vetää, niin meikäläinen näyttää vähän mallia. No niin ihmiset, nyt mennään. Sinne kattoo, fiilis on free, kun tähden lentoo, moni kaitti. Easy. Ei mä. Mistä näitä aina tulee? Mikä meininki? Hyvä. Oon tilannut. Ootko? Mäkin oo. Kerran ootte tilannut, niin kyllä nyt tarrat saatte kaikki. Ihan uusia aratarroja. Kannattaa tilaa, niin käytiin, että saa hyviä asioita elämässä. Kun tilaa kanava, niin säkin voit saada aratarroja tai jotain muuta kivaa. Sitä ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu, kun tilaa aran kanavaa, niin tilaa nyt. Näytä mallia vähän. Oi. Sinne meni. Ai, tää oli tällainen. Pyörintä. Oho. Muistakaa ihmiset merkata aina spotit, missä olette hypännyt. Se on ihan hyvä tehtävä. Mersumiehiä ja sit on näitä tämmösiä. Mersumiehiä ja sit on churroja. Ootakaa vaan, kun mä ostan auton. Katsotaan sitten mikä on meininki, jos tästä tykkää. Oho, aika syöpäsen näköinen. Täällä vaan, keskellä kaupunkia. Keltainen auto. Dopa! Uinnin jälkeen ei isompaa dopaa oo kuin Sticky Fingersin siivet. Tässä editoidaan rankasti Game of Splash 3, mikä on tottakai nyt jo YouTubessa, kun katsot tätä videoa. Mut jos et käynyt katsoa sitä videoa vielä, niin käy kattoon tosta, koska tää oli oikeesti mun mielestä aika hauska video ja kovaa sendaamistakin lähti kaikilta taas kerran. Täällä editoidaan sitten ihan raivalla yötä myötä. Kyllä täällä töitäkin ihmiset tehdään, älkää siitä huoliko. Siellä tehdään thumbnaili. Kuntoon. Tälleen nää hommat menee täällä. Behind the scenes. Tampere on kaunis. Kello on 3:24, joten ehkä olisi aika mennyt pikkuhiljaa nukkumaan. GN.
GM, kello on nyt 10 ja ei muuta kuin takas editoimaan, jee! Kahvia tippumaan. Ei tästä muuten mitään tuu. Ai. Vähän kipeä ehkä tosta edes uinnista. No niin, ei muuta kuin aamupalat pöytään. Täältä löytyy puuroa, mustikkaa, badelmaa, jogurttia, smoothia ja kahvia. Kamerat kiinni ja Game of Splash 3 pari. Täällä käy iMovie ihan kuumana. Mä muuten by the way vieläkin editoin iMovilla ja väittäisin, että on Suomen paras iMovie-editoja. Siellä on Game of Splash 3 nyt YouTubessa. Nyt on pakko laittaa tää konekin oikeesti hetkessä. Nyt on tullut liikaa editoita tehtyä töitä. Nyt mä teen vähän ruokaa itselleni ja... Engi aina epäile, että mä en osaa tehdä tää ruokaa, mutta hyvinhän tää onnistuu. Kerran tossa oli chillaa kavereet pelaa pleikkaa tälleen näin. Sit mä tulin vaan tänne näin ja aloin tekemään tälleen ruokaa, niin kaikki oli tälleen. Mitä tapahtuu? Kaikki oli ihan jotenkin shokissa. Ihan hyvinhän tää homma taito. Sit vielä viime. Testellään tää mahtava ateria tabaskolla. Armeijassa mä opin tätä käyttää, kun oli niin paha ruokaa, niin tää peitti sitä makuu hyvin. Niin nyt mä oon alkanut tykkää tästä. Oho, meni tää tabasko aika paljon näköjään. Hyvä on. Mihin me ollaan matkalla? Lasteni peli! Tampereen ylpeys, FC Lasten! Katotaan, mikä on tunnelma. Täällä on FC Lasteni ykkös fani paikalla. Ja hyvää huomenta. Se olisi uusi päivä taas. Kello on 9 ja huomenna on Blockfest. Mä en tiedä, olisiko valmis vielä tähän. Ihmiset. Niin kuin varmasti huomaatte, niin meikäinen kävi parturissa, koska huomenna alkaa Blockfestit. Mä ajattelin, että käydään laittaa letti minttiin ja mitä tuli. En tiedä mitä sanoa, pakko vähän vettä. Mä en yllähän mainitsi sieltä parturi tai mestaa nimeltä. Sen verta hyvä äijä on. Jos sä katsot tää video, joka leikkas nää hiukset, niin mä oon pahoillani, että mä en sanonut sulle siellä suoraan, mutta näistä oli kyllä ihan niinku kauheet. Miten siinä ikinä pysty, kun sä oot siinä penkissä? Hiki vaan valuu ja sydän hakkaa. Sit sä kysyt, onks hyvät, sä oot vaan silleen, joo, vaikka ne ei oo. Onneks nyt meikäläinen menee pelaa jääkiekkoa, koska Santtu on huijannut mut semmoiseen joukkueeseen kuin Tampereen Turtlesit. Hieno seura. Ja nyt on harjoituspeli. Meikäläisen debyytti, niin mä pääsen sinne onneks nyt vähän niinku purkaa mun raivoa sinne kentälle, niin näytän pelaa lätkää. Mutta on niinku näytön paikka varmaan. Ykköskentässä ollaan. Mä elän niinku siitä, jos mä teen maaleja. Sit kaikki aina hyvin, mutta jos on 0+0 tehot, niin voi olla, että mieli on aika maassa. Turpaan tuli 9-2. Yksi syöttöpiste tuli kuitenkin. Nyt parempi mennä nukkumaan, koska huomenna Blockfest. Edussa etsimässä Ninon kadonnutta työmoraali. Yeah. Antakaa kommenteissa Ninolle vähän tsemppiä. Joo. Ei oo milloin viimeksi tullut video, monta päivää? Varmaan joku 90. 90? Kesä on lomailtu niin sanotusti ja talvella lähtien sitten. Blockfest. Lähdetään Blockfesteille, mut sitä ennen parturiin uudestaan, koska nyt näin näytä niin pahalta, koska mä laitoin näitä vähän niinku, mä en ikin laita mun hiuksia mitenkään, nyt mä laitoin vähän. On se vähän nihkeä mennä parturiin, kun eilen kävi, mutta... No can do. Parturissa on käyty, sokki on kova, koska nyt tää meni vielä lyhyemmäksi paljon, mutta on tää huomattavasti parempi, mitä tää oli niinku aiemmin. Nyt mä oon niinku puoliksi pelastettu, mutta on tässä vähän totuttelemista vielä, että tää on näin niinku lyhyt. Oli hyvä parturi, ei mitään valittamista siitä, koska oli vaan pakko laittaa tää lyhyeksi, että tän pystyi niinku pelastamaan tän tilanteen. Come on, Turku on paikalla! Let's go, nähdään, täällä on meidän hovikuski. Yeah, yeah. Pakko arvostaa, että tää ei mene itse studiolle samaan kuin blogit. Eli tää meinaa sitä, että tää ei ole pian siellä blogeen niin päälavalla. Jos se menee sille työmäärä. Yleensä menee kaikessa. Kova työ kyllä palkitsee enemmän kuin mikään muu. Toivotaan, sormet ristissä. Koko kesä blogeen. Ollaan täällä juhlistamassa minun ja Sasun 6-vuotispäivää. Tippistä. Nimittäin tossa on 6 vuotta sitten me tavattiin ekan kerran Blockfesteilla. Me oltiin tuolla ihan eturivissä, vedettiin molemmat voltteja. Kunnia olla osannut tämän matkan. Kyllä. Nää ja juo niitä oli jotain. Äijä oli temppareit muuten, mitä katsoit mieltä? Niin. Tätä tää on nykyään. Tullaan vaan Ilorin kautta kuvia. Minä ja Nino ollaan kuin ilmaa. Lisää tulee. Ei voi olla totta. Tätäkö se on? Ai, kiva. Kiva larankaa täällä kauppakeskuksessa. Onko Oura-ringi? Ninon kanssa, kun on täällä Jaran kanssa, niin ei saa olla yhtään rauhasta. Just yöpaikka peruttiin tältä ajalta. Tätä on. Ei voi olla totta. Tähänkö tää on mennyt? Jenkin tuottaa vaan Ilarinkaan kuvia. Tuo ei vielä saada, menkää te vaan. Jep. Saksalainen perse, hei. Saksalainen kympistä. Hyvät leikki vaan viisasta. Olin näkään lähin ihan eri viikolta. Me ei olla samasta viikasta.
Se on pakko tehdä tarra. Suoraan. Roope hitsi. Sairas on sairas. Oi. Sairas. On sairas. Oi. Siihen istahtaa. On sairas. Anttu Laitinen 100,000 subscribers. Ei oo joka ikisellä. Saa kokeilla. Paljon onnea Ara, paljon onnea vaan. Se olisi Blockfest Day 2. Tänään olisi tarvitsisi katsoa vähän enemmän keikkoja, koska eilen oli paljon niin paljon tuttuja kavereita kaikkea, että tuli vaan niin sosialisoitua paljon. Katsotaan, let's go. Joo, nyt on kyllä Ara eksinyt taas ihan väärään paikkaan. Vai mitä muuta? Just näin. Vähän lämpöä ennen keikkoa. Ei muuta kuin Roni Back ja muut, niin varoka. Toki varmaan. Ota peli distance, tänä pakko käydä kivarissa vähän viihteellä. Still train, ja mun selles big team. Mä syön kaikki niiden sanat niinku mulla ois cheat day, god damn. En mä jauha vaan teen, suoraan anna lasta meni soittolista kanteen. Still train. Ihmiset rakkaat, te tiedätkö, tuli hyvä puhelu äsken. Meikäläisenä soitettiin suoraan Oslosta, että MM-kisapaikka on varmistettu. Eli ensi viikolla mennään Osloon, eli video on tulossa lisää, eli tykkää tästä videosta ja tilaa kanavan. Mutta nyt pitää alkaa treenaa, koska mä en ollut yhtään niinku varautunut tähän, mutta nyt pitää juhlia tätä asiaa. Eli MM-kisoihin Osloon, let's go! Takatienpojat paikalla. Ai sä puhelmeen? Laitoin! Mihin sä? Niin. Heitäks sä roskiin vai? Niin. Heitän. Mikäi. Se on pakko tehdä. It's have to. Oi. Mitä tuu tekee kartta? Okei, mä tuun. Moi. Mä laitoin sen mun puheen. Las lompakkoon. Aamuja. Sä olit HP Dudesonin kanssa vittu heittää stuntteja. Mä en voi käsittää, miten sä olit HP Dudesonin kanssa heittää Dudesons HPn kanssa. Sä olit aidon HP Dudesons HPn kanssa vittu heittää stuntteja. No niin, se on siinä. Sairas. Sellaista blogfestia, sellainen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja nyt tilaa sitä kanavaa ja paina sitä tykkäystä, koska seuraava video tulee Oslosta MM-kisoista. Ja pakko myöntää, että mua rehellisesti vähän jännittää toi homma, koska mä en ollut yhtään varautunut, että mä tuun pääsee sinne. Toi tieto tuli niin yhtä äkkiä, niin nyt pitää olisi treenaa ja kovaa. Ja kannattaa ottaa meikäläisen somet haltuun. Instagram Arttu Laitinen ja Snappi Ara Terno, jos haluat seurata Oslon MM-kisoja vähän niinku reaaliajassa. Koska YouTube-video tulee kumminkin aika paljon myöhässä aina. Niin jos haluat tietää silleen, miten siellä menee ja mitä tapahtuu, niin ota noi somet haltuun. Mutta eikä siinä, nähdään Oslossa. Se on moro.